Guys, welcome back to the platform. Welcome to today's video. So love, today we are heading to the Finland. I know you're gonna enjoy this with me. Please don't forget to subscribe to the channel, like, share and comment. And I think this should be a funny comedy. And yeah, let's go laugh at ourselves. All right. Kiitokset kaikille teille siellä kotona runsaasta osanotosta. Tämä musavisahan on siis koko perheen jännittävä musiikkikilpailu, jossa sinun täytyy tietää, mitä maata seuraava musiikkinäyte edustaa. Hyvä. Ja tänään meillä studiossa on Suomen joukkue! Tervetuloa pojalla! Myös te siellä kotikatsomossa... Hyvä, nostat ja voisit. Jos olette samaa mieltä studiojoukkueen kanssa, kirjoitatte korttiin kyllä. Jos olette eri mieltä, kirjoitatte ei. Helppo, hyvä. Ja palkinnon. Annu, ole hyvä. Kaikkien oikein vastaajien kesken arvotaan jälleen aitoja, oikeita, rehellisiä kummeli-p-paitoja. Kummeli? Olemmeko valmiit? Aloitetaan. Are you ready? Yes, that's. Min pappa, so vacker. Vi alla bor. Jag tycker om Lena. Han tycker om dig. Vem kommer på dagen måste träta sig. En flaska brunkola sötbacker i mig. Från Malmö. Oh my goodness. I Stockholm. Vi jag tycker om Lennart, han tycker om dig. Vem kommer på dagen måste tvätta sig. Jag tycker om Lennart, han tycker om dig. Vem kommer på dagen måste tvätta sig. No niin, siinä oli tämänkertainen sävelmänne. Siellä taitaa Suomen joukkue olla jo valmiina. Mikä on Suomen joukkue vasta? Green. Why green? Kanada. Kanada. Selvä. Siis ohjeet on annettu kortti postiin. Tapaamme jälleen viikon kuluttua. They got me. Laughing more was the guy's facial expression, the one in the middle with the ear, the headphone. That guy in the middle is so funny. And the music they were singing, is it that he was imagining himself singing the song with somebody or what? This is pretty hilarious. I literally enjoyed myself. Let me know your thoughts in the comment section. Like, I don't know how you guys come up with a comedy, but people will do a good job with it. Okay, seriously, you do a good job with it. No cap. All right, I'll see you in the next one. Bye.